Terve taas täällä Villox pelailee Minecraftia Matarin kanssa serverissä nimeltään kultacraft.net. Mä en ikinä melkein muista tätä. Tuolla PvP. Ja Matar istuu tässä mun vieressä. Näiden vieressä. Moi. Toi on liian nopea. No niin, kaikki teidät. No nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Tosi hyvä. Elävä vielä. Kiitos. Mä saan fikkeä. Mä saan fikkeä. Mä saan pelaajat. Yksi päivä pitää ottaa fikkeä. Mitä voimakotut tuonne? On sun hommattu. Ton vittuun. Otan noin. Noin. Kaksi ois piste viiva EX. Kukaan ei tuu. Täällä on Kiriko Rampenator. On. Joo. Kiri. Täällä ei oo ketään. Miksi sä noin teet? Matar 1v1 kamat takas. Just sen takia, että mä... Aika tyttömäistä. Et joko liikuta. Lieks. Typpe vastaan ei, vaikka mä pyydän sitä 1v1 kamaa. Se ei luota minua. Hän on ulpoo. Joo. 360 tosta. Vediks meidän 360? Tällä. Nyt mä saan helposti 360. Tuplakin. Tupla 360. Uusiksi. Uhu. Wow. Uhu. Uusiksi vaan. Oi. Trollelelele. Mitä teet? Haggasin sut. Haggasin sut. Mä haggasin sut. Nyt on helppo vetää. Uhu. Sä et saa tupla 360. Se sanoo no. Ei! Mitäs mä sanoin? Mäkin vastasin, miksi ei vastannut mitään. Anne, tuu PvP. Vastais nyt. Puti. Wopa. Kongastaa. Papa kongastaa. Kukaan ei näkee. Mä paikkaan nyt kaikki ei pääse. Mä piilo. Kova virtaus. Juoksee. No niin, jaksa. Oi. Tiri. Näkö toi hyvänä? Kysymys oli hyvänä.
Ville etsii. Noin kirjoitetaan löl. Sä et näe mua. On piilos. Kirjoitin. Sä et näe mua. Vitu Jonni. Hintti. Oikeesti mitä mun faktiin? En täystä. Äkkiin matto. Tiririn. Pahan. 1v1. Kamat takas. Ui, melkein tupla. Wow. Nössö leftos. Mä meinasin melkein tuolla. Hei. Ota kiinni jos saat. Nä. Voi hitto, oikein pitkältä pääsi. Mä oon Superman. Mä oon. Tähän mukaan tulee myös Turtle Boy. Turtle Boy, sanoppa moi. Moi. Sanoppa vielä kovempaa. Moi. No niin. Ebi. Ebin mage. Hei, Jonne, tsekkaa tänne. Ei, et nähnyt mua. Et nähnyt mua. Toi... Mikä sen nimi olikaan? Minä Turtle Boy. Tuo Turtle Boy niin tekee mun käyttäjällä ton yhden videon se halusi. Niin mä nyt anna sit. Älkää ihmetelkö, se on vähän eri ääninen. Turtle Boysta tekee videoa. Ja kato haluus. Juman kautta mä melkein kuolen. Se tekee tän jälkeen kai. Pääseekö tonne asti? Mä oon sitten aika huono. Kokeillaan. Ainakin Minessä, mutta Terrariassa mä oon Oi, parempi. näitte. Minessä mä oon sen takia huono, koska mä en oo pelannut sitä pitkään aikaa. Pääseekö tästä? 360 tosta. Mä katon tästä kuuluu. 360 tosta. Ei sitten. Mä oon Superman. Mä oon Et sä Superman. mikä Superman on. Mä oon Superman. Mä oon Superman. Se on pellepoika, missä vitus sääkin. Mä oon Superman. Mä oon Superman. Mä pelaan sitten Matarin kanssa. Mä oon sitten Superman. Mä oon Superman. Mä oon Superman. Vittu. Mä oon Superman. Aina homo Enderpearl. Mä tappasin. Mä oon Superman. Taikatemppu. No mä meen homeen. Ei sitten. Mä meen homeen. Mä ajattelin pelata mikä serveri olikaan. Serverin nimi oli... Mikä se nyt? Kakipölpö. Mä täällä vähän posauttelin TNT. Se oli kuule jännää. Hyvin jännää. Seikkaillaan! F. Climb. Mä pystyn climbaan. Voi vittu! Ottakaa hetki. Kuka porautti? Täällä on porautettu meidän etsimässä.
Nää se posalla. No Mä niin, sitten nyt pelaan se eri liikkuu. tekstuurilla. Et helvetissä. Mitä mä en oo tottunut. Oot taas, älä vaan lähtele. Mä tykkään pelaa Älä vaan lähtele. Säkin pelaat normi tekstuurilla. Niin, koska mä en pysty lataamaan mitään muuta. Eli haha, servet. Miten niin? Servet. Mä servasin sut superhyvin. Mä luulen, että mä rupean nyt lopettelemaan tähän tätä videoita. Mä väitän kaikkea vastaan, ethän lopeta. Me vielä PvP-tetään täällä. No niin, vittu pääkin. Vittu en. Mä ajattelin, että mä rupean nyt lopettelemaan tätä videoa. Ethän me mennään vielä PvP-tä, että eihän siinä mitään. Eihän me tässä lopeteta. Mä mottasin tota motoria. Kunnolla on. Siihen vähän tänne. Mä rupesin vähän lopettelemaan tätä. Jumala, ai saakeli. Vähän tätä videoa. Niin. Tänään mä pitää tehdä yksi juttu. Sitten tätä. Vitu hintti. Se on sitten moro.